Moikka moi! Venäs mä laitan lasit päähän, pakko laittaa. Vaikka me kaikki huolehditaan meidän korviksista tosi hyvin, eiks niin? Pidetään niitä aina laatikoissa ja ei koskaan jätetä niitä laukkuun. No, silti saattaa joskus käydä näin. Eli toi tappi vääntyy. Jos ja kun se vääntyy, niin suurin virhe, mitä sä nyt voisit tehdä, on se, että sä alat tätä näin, tästä näin, tiedätkö, kääntämään väkisin tai otat pihdit ja käännät näin. Tämä juotoskohta tässä tapissa on niin älyttömän pieni, että se ei yksinkertaisesti kestä. Ja se ei kestä, vaikka se laittaisi miten. Eli se ei ole ongelma kestävyydessä, jos se vääntämällä siitä katkee. Ja sehän katkee. Mutta se, mitä sä voit tehdä, sä voit toki tuoda nämä, tää ei ole pilalla tää korvis missään nimessä, sä voit tuoda nämä mulle Eerikin kadun puotiin korjattavaksi, jos asut sellaisella etäisyydellä, että voit tulla. Jos sulla on 2 pihdit, sä tarvit ehdottomasti 2 pihdit. Jos sulla on vielä tällaiset koruntekijän lattapääpihdit, niin se on aina parempi. Eli silloin sä otat kiinni tosta juuresta ja alat siitä vääntämään pikkasen tätä. Tää on nyt taittunut just niin surkeasti, että tää on ihan tuolta juuresta taittunut. Ja syypää olen siis minä itse, koska no niin, suutarin lapsilla ei ole kenkiä ja niin edelleen. Niin tää on tosi ärsyttävä nyt tästä alkaa vääntämään ja tehän ette edes näe mitään, koska mä ovelasti operoin täällä kameran toisella puolella, mutta siis joka tapauksessa niin 2 pihdeillä alat taittaa tätä näin. Ja se, että sä voit käyttää näitä, tässä on toinen, jolle on käynyt ihan, sä et välttämättä saa tätä ihan suoraan enää, jos sä siis itse alat tätä laittamaan, mutta vaikka tää nyt on tällainen, no, niin tämähän ei ole siis pilalla. Siis sä voit aivan hyvin käyttää tätä, vaikka tää on näin, että älä nakkaa näitä roskiin. Mä nyt laitan tän, tää on tietysti vähän hassu, mutta tuntuu hassulta, mutta sen kun laitat korvaan vaan, ei se ei mene yhtään. Se on vaan vähän vinoa, mutta ei se ole pilalla. Noin, se näyttää aivan hyvältä, eikö? Ja tää oli oikeasti tosi vino tää. Sori, toi valo nyt jotenkin vähän ottaa noista laseista, mutta miten mä nyt saisin tän? Eli älä pelästy tämmösiä taitoksia. Tää on siis näin vino ja tää näytti ihan hyvältä korvassa, niin kuin huomasit. Tää ei ole millään tavalla pilalla. Mutta jos niin tosiaan niin haluat fiksata sen joka tapauksessa, siis et halua käyttää tuollaista vinoa, niin sit tuot sen mulle tai sitten tosiaan niin 2 pihdeillä. 2 pihdeillä. Nyt tää on jotenkin tosi vaikea mun nyt pitää näitä tästä. Sehän ei ihan, jos se tolleen pahasti vääntyy, niin ethän se sitä ihan suoraksi enää millään saa. Mutta moi moi, sori katkos, tuli asiakas, piti keskeyttää, enkä ole kauhean hyvä editoimaan, mutta asia tulikin jo varmasti selväksi. Sen verran vielä flexaan, että tyyppien tappikorviksista ei koskaan irtoa tää koko tappi, vaan se ennemminkin taipuu, kun se irtoo. Eli tyyppien tappikorvikset tunnistat siitä. Nämä on niin hyvin kiinnitetty. Toki maanantai-kappaleita on välillä joukossa johtuen muun muassa siitä, että välillä esimerkiksi kesähelteellä niin on tosi vaikea saada epoksi kuivumaan. Silloin saattaa jäädä sen verran kosteeksi, että joo, okei, myönnän ehkä, mutta se on ehkä 1/2000, jossa saattaa käydä näin. Että mulla on aika hyvä tämä mun laadunvalvonta, käyn jokaisen korviksen yksitellen läpi, että varmasti pito on hyvä, mutta silti totta kai saattaa joukkoon eksyä näitä maanantai-kappaleita. Mutta tässä nyt sulle demonstraationa, että mitä tapahtuu, kun mä väännän tästä. Se vääntyy, se ei irtoa. Eli se todella tyyppien tappikorvisten kiinnitys on niin kova, että se enemminkin taattuu, kun se irtoaa.
Mutta eipä muuta. Kivaa viikonloppua sulle ja nähdään puolilla. Moikka!